Tervetuloa nyt sitten tähän segmenttiin, missä Fu Lao näyttää teille, millä tavalla sidotaan vyöt. Teillä on vyö, sitten huo, jossa on se merkki, viikataan se näin, sitten käännetään se, että merkki tulee vatsan kohti. Sitten pyöritän 2 kertaa ympäri solmu, silmukkoja oikean vasen puolelle, tai tämän vasen puolelle oikean puolelle. Sitten pyöritään 1 kerta, sitten vielä 2. kerta, sitten otetaan alas se mitä liikattiin sinne, sitten joka on pyörinyt 2 kertaa ympäri, menee molemmat alle, tuon näin, eli alin liikataan. 2 tapaa sitoo se solmu, ensimmäinen tapa, ylin alin päälle, sitten otetaan alin sisälle ja kiristä. Sitten tulee merkki molemmat puolelle. Tulee vähän siisti solmu näköinen. 2. tapa. Käännyt. Muista, että kääntytään, että se tulee mutkassa. Sitten laittaa ylin päälle. Sitten laittaa ylin päälle. Ja viikataan se ylin sinne solmun sisälle. Kiristämme. Sillä tämä onnen keksin näköinen.